Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään pelataan vähän Brawl Starsia. Mukana on Jake. Joo, se on mukana. En sit tiedä kuinka pitkä tässä videossa tulee, ehkä 4 minuutin. Mä en jaksa pitkiä videoita. Älkää sitten ihmetelkö, jos tulee vähän outoja ääniä. No totta. Mä ajattelin, että meillä on semmonen projekti tulossa, että me kuvataan huomenna Hoplopissa Hoplop-video. Ja vaikka joku käydään normaalissa. Vai mitä? Ja tehdään samalla se ostos. Tää on vähän paha, kun mä oon täällä yksi. Nää, mä tapoin Brokin. Jos toi Jellyn vois tappaa tosta noin. Mikä tappaa? Mä jäin. Mä oon niin huono. Ei meikä jäit myös. Et oo tosissas. Okei. Look at my Selvä. fabulous fighting for my ancestors. Nyt me saa siitä 500 Jep. Ja nyt on siis ilta, kun me tää kuvataan. Niin. Ja huomenna pitäis vielä mennä Hoplaan. Kello on jotain. Kello on 10. Otta puoli 11. Haluaisin huomenna myös kuvata valmiiksi. Toisen Brawl-Starissa. Vaikka kuinka paljon rajoittaa. Silmävilkaisen vaikka maanantaina. Ei oo niin kusas. Tää on vähän paha, kun tää aloittaa 1 ja 2. Liia. Pedoilemaan. Nää pistää mut solmuun. Ai saa tätä tuttua. Noniin, tuu sieltä. Joo. Mä otan pois sitä. Joo, me hävittiin toi. Ei ollut enempää näytettäviä. Marlinihan lovi. En mä oikeesti vaikka muista. Dynamite. Sitten voi sanoa, että sä saat sen. Missä? Älä mene nyt missään nimessä niin. Come on. Otetaan tuplaa tästä. Tuplaveeta koetaan. Sopivasti koetaan vielä 4 minuuttia. Vai täällä on varusteita täällä Dynamite. Joo, toi yksi on ihan yksi oikein. Se jäi. Niinku Dynamite. Ei jäänyt. Niinku barreli jäi. Nää ei jää. Mä on tehty tällä nais. Mut muista tilata kanava. Tykkää videosta. Kommentoikaa jos haluatte uutta Brawl Stars videota. Ai niin, meillä on täällä oma... Ei, mutta meillä on täällä oma Brawl Stars jengi. Jos haluatte tulla tähän, niin tulkaa. Se ois moro.